Ollaan lähdössä studiohommiin Imatran suuntaan, itse Lappeenrannan suuntaan ensin. Pakattiin auto just tossa. Kuvasta näkyy. Jos ei päästä perille, niin kyllähän se tietää, mitä tossa käy. Käy heikosti. Ja etenkin jos päästään perille, niin silloin tietää, miten tässä käy. Let's go. Äijän lompakkoon jäämästä. Meinas ihan studio maksamatta saman tien. Railakasta huomenta. Nyt olemme Pirteillä mielin lähdössä 4 tunnin yöunilla tekemään vuosikymmenen kovinta viihdemusiikkidebyyttiä. Mitä sulla on sanottavaa tähän vittu elämään? Ensimmäinen aamu alkaa sillä, että jätkät soittaa, että me on 3 minuuttia myöhässä. Kerro meille tälleen niinku enemmän ajatuksessa kiinni olevana ihmisenä, että mitä tässä nyt tapahtuu. No kyllä tässä on itselläkin semmonen olo hieman, että taivas varjele, mitähän sieltä tulee. No tässä nyt lähdetään sykkimään sinne studiota päin ja toivotaan, että eilisten juhlien Pasi Nurminen meitä sieltä ottaakin. Ehkä toivottavasti Pasi ehkä nukkuu siellä studio eessä ja jos vaikka Miitrille voisit käydä seuraa, niin kaikki on hyvin. Ei muuta kuin mennään sinne tänään ja sitten laitetaan ainakin rummuset pystyyn ja odotellaan, että jos se basistikin saapuisi jossain vaiheessa, niin ehkä niitä bassohommia ja sen semmosia ja ruvetaan räimimään, jos mahdollista. No niin, Pasi Nurminen, olemme saapuneet tänne Astia-studiolle Lappeenrantaan. Ja Olemme saapuneet Pasilla on siellä vielä juhlatunnelmat näinpä käynnissä. 6-1. 6-1, kyllä. Kiitos tästä. Kuinka Pasi aiot juhlittaa tätä täällä Lappeenrannassa tätä 6-1 voittoa? Lähden. Vittu minkä näkö. Lähden. Älä sano mitään, sä olet kaunis juuri noin. Kanssasi paljon koin. Meniks tää nyt vituiks Jenni, älä sano mitään, ehkä unissa olla voi. Tää sun ikioma baby boy. Baby boy.